No niin, arvoisat media-edustajat, tervetuloa tänne todella mieluisaan lehdistötilaisuuteen. Niin henkilökohtaisesti kuin Roopenkin puolesta, niin tiedän kuinka paljon tämä hänelle merkitsee tämä pelaaminen tällä tasolla. Miehellä on samanlainen sydän varmaan kuin minullakin, että se on koripallon muotoinen, niin se on kiistaton. Tämmöinen mies löytyi tuolta TVK-kommentaattorin pallilta, että ajattelin, että se on niin hyvä kommentaattori, että se on pakko osata pelata koristakin, että sieltä löytyi tämmöinen tähtitakamies tällä kertaa. On tosiaan todella ilo ja suuri kunnia saada joukkueeseen tämmöinen kaveri, kun tietää, että mikä ongelma meillä tuossa kauden alla oli Ilkka Vuoren loukkaantuminen. Mutta haluan korostaa sitä, että meidän nämä nuoret sankarit on tehnyt hienoa jälkeä, että se on ollut ihan oikeasti aivan uskomatonta, miten ne on tällaisessa vaikeassa tilanteessa pystynyt pelaamaan. Niin siitä heille todella iso plussa ja toivottavasti tämä auttaa joukkuetta vielä parempiin suorituksiin. Uskon ainakin näin omalta osaltani, että Roopella tulee olla iso rooli niin tietyn tavalla henkisenä johtajana, kun kuitenkin kokenein pelaaja joukkueesta, niin luotan siihen. Siis vähän on hämillään vielä, että eilen olin vielä tuossa iltapäivällä pelaamassa Fatserin vuoron lätkää ja tänä aamuna olin Naamikalla aamuharjoituksessa, niin aika nopeasti ne asiat näköjään tapahtuu. Yhteen vuoteen on tapahtunut aika paljon asioita ja en olisi kyllä viime marraskuussa vielä uskonut, että tämä päivä tulee, mutta hienoa, että tuli. No, aika pitkän paussin pidin silleen, että en ollut koripallonkaan missään tekemisessä. Salaa kävin katsomassa muutama matsin tuolla Urkilla vielä ja ymmärrettävästi oli aika vaikea olla tekemisissä koriksen kanssa siinä. Aloin pelaa jalkapalloa talvella, hain vähän jotain tyydytystä tuohon kilpailuviettiin sieltä ja sitten huomasin, että ihan hyvältä alkoi tuntua ja sitten kesällä kävin jätkien kanssa pelailemaan tuossa kisapuistossa ja täällä vähän ja sitten oikeastaan tästä koko hommasta voi syyttää Vuoren Ilkkaa, että hän oli kovasti halukas saamaan mut jo kesällä tähän joukkueeseen, mutta silloin se ei vielä tapahtunut ja nyt mitä Ilkalle kävi on tosi valitettavaa ja toivottavasti nyt pystyn edes 30% paikkaa siitä mitä Ilkka teki. Toki tässä ei nyt ole kyse siitä, niin kuin Risto sanoi, niin esimerkiksi Heinosen Vesa on pelannut ihan loistavasti ja koen enemmän, että mä oon heidän apuna ja tukena, kun että en todellakaan tulos viemään kenenkään pelipaikkaa, vaan päinvastoin. No tosi isos. Siis suuri kiitos Lahden pojille siitä, että sain ensi kerran mukana ja säälistä pelasinkin eniten koko joukkueessa kaudella. Toki se takas sen, että mä oon pirun hyvässä kunnossa, fyysisessä kunnossa ja treenannut varmaan määrällisesti enemmän kuin pitkä aikaa tosi monipuolisesti. Ja sitten tää on ehkä hyvä foorumi kiittää myös noita lätkäjoukkoja, mihin mä oon vaan uinut sinne mukaan kysymättä keltään, että voiko tulla. Ja se on ollut myös iso rooli tuossa niin jalkojen paranemisessa ja monipuolisessa urheilussa. Että siellä on välillä oltu Fatserin vuorolla ja välillä oltu Palokunnan vuorolla ja kaikki on ottanut mut hyvin vastaan sinne. Että vaikka alku en saanut edes niitä varusteita päälle, mutta nyt sekin on vähän kehittynyt siitä. Palu on tässä jo melko lähellä sitten koripallokentille. Minkälaisessa tikissä mies tällä hetkellä on? Niin, se on hyvä kysymys. Kyllä mä ainakin tuossa aamureineessa, kun kaikki heittokisat voitin, että se ei ole hävinnyt mihinkään. Mutta toki pelituntuma on ihan olematon, että viimeksi on kesällä pelannut. Mutta ehkä mä saan tässä nyt jonkin aikaa harjoitella ennen kuin pelaan. Mutta ehkä toi valmiina laittaa muuten huomenna kentälle. Eihän siitä tiedä saakin. Joukkue on pelannut erittäin hyvin. Ollaan hyvässä iskussa ja hyvässä formissa tällä hetkellä ja siihen, että samalla tavalla Suoniolle yritetään mahdollisimman pehmeä lasku tehdä tähän joukkueen mukaan tuloon. Että mitään tarkkaa, että voi olla, että Roope pelaa jo huomenna ja tai voi olla, että sitten on enemmän niin kuin henkisenä tukena siinä, että niin kuin siihen, että mennään päivä kerralla ja mennään harjoitus kerralla. Että tilanne on kuitenkin niin kuin Roopelle niin tullut nopeasti tässä näin ja tullut yhtä lailla
joukkueelle nopeasti, että niin kuin annetaan molemmille niin tota itse pelaajalle kuin joukkueelle myös aikaa niin kuin adjustoitua tilanteeseen, että niin tota, aikataulu elää. Hmm. Tietenkin tiedetään, mitä kautta tähän päädyttiin. Vuoren loukkaantuminen oli siinä isossa roolissa, että lähdettiin hakemaan vahvistusta joukkueeseen. Kerrotko vähän tästä prosessista, että minkälaisia vaihtoehtoja kartoitettiin ja miten tähän nyt päädyttiin sitten? No, vaihtoehtoja oli aika monia, ja vaihtoehtoja oli niin kuin siitä lähtien loukkaantumisesta saakka myös siihen, että mitkä kosketti sitten meillä muuta joukkuetta ja amerikkalaisosastoa myös, että puntaroitiin aika monta eri visioa, että vaihdetaanko amerikkalaisia ja millä tavalla sitten, onko kotimaasta mahdollisuus saada niin kuin täydennystä ja siihen, että sanotaan, että Suoni on nimi niin kuin siinä hakuprosessissa ja mietintäprosessissa kuitenkin oli niin kuin aivan ensimmäisenä siellä meillä ja kuten niin tuota, loukkaantumisen jälkeen, niin puhelu myös Roopelle aika nopeasti siitä ensimmäinen lähti. Että niin tota, mä oon onnellinen, että ollaan päästy tähän tilanteeseen, ollaan Roope saatu mukaan tähän ja ollaan nimenomaan saatu niin kuin yksi kotimainen pelaaja lisää tähän meidän tota, pelaajarosteriin, että ollaan jonkun verran vajalla menty ja siihen, että on joukkue on kuitenkin ollut niin, että ei ole hirveästi kestänyt loukkaantumisia ja näiden vammojen lisäksi, mitä meillä nyt on ollut ja vuoden poissaolon myötä, niin samalla saadaan sitten enemmän niin tota, vaihtoehtoja enemmän pelaajia tähän näin mukaan, että on aivan varma, että kausi on pitkä ja meillä on ollut paljon huonoa tuuria niin kuin loukkaantumisen suhteen, mutta meillä on myös ollut hyvää tuuria, että pääosin meillä on kuitenkin runkomiehistö säilynyt melko hyvin terveenä tämän alkukauden. Roope Suonio palaa, niin mun mielestä upea juttu, ympyrä tavallaan sulkeutuu tähän, että niin kuin mä uskon, että Roope menetti jotain niin kuin mistä hän niin tota, välitti tavattoman paljon vuosi sitten, ja yhtä lailla lahtelainen koripalloyhteisö menetti liian aikaiseen jotain tuosta, josta lahtelainen koripalloyhteisö niin tota, välitti todella paljon, että mun mielestä ympyrä sulkeutuu aika hienolla tavalla tässä Roopen paluun myötä. Mutta niin kuin mä sanoin, niin tässä on vuoden aikana tapahtunut aika paljon hienoja asioita elämässä, että mä oon kaikki juttelut tai keskustelut, mitä me käytiin, niin mä koko ajan sanoin sitä, että mä oon tyytyväinen ihan niin kuin molempiin ratkaisuihin. Toki mä oon pirun iloinen, että mä saan pelata, mutta mä olisin ollut myös iloinen, jos mä olisin saanut käydä katsoa näitä pelejä. Et koris on iso osa mun elämää, mutta tota, siinä elämässä on nyt paljon muutakin tosi tärkeää. Ja tää lausunto ei tarkoita sitä, että joka kerta kun mä menen tonne parketille, niin mä annan aina sen 110%, mutta mä ehkä osaan suhtautua siihen itse lajiin paremmin nyt. Et se ei ole, jos tulee huono suoritus, niin mä en välttämättä manaa sitä seuraavaa kahta päivää, vaan ehkä kotona ottaa jotain sellaista, mikä vie ajatukset siitä pois.